Moikka moi! Tervetuloa Canva-koulutuksiin. Mä oon Huovisen Leena ja mä oon sun opittajas. Sä oot hyvissä käsissä mun kanssa, koska mä oon kasvatustieteen maisteri, mä oon ammatillinen ope ja sit mä oon vielä graafikko. Et ihan kiva paketti Canva-opeksi. Canvaa mä oon käyttänyt noin 10 vuotta ja kouluttanut verkossa sekä livenä kasvotusten tuhansia kanvanisteja. Ja mä käytän edelleen Canvaa melkein joka päivä muiden ammattityövälineiden lisäksi. Mä oon hyvä yksinkertaistamaan asioita ja helpottamaan sun oppimista sitä kautta. Sun ei tarvitse käydä niitä asioita läpi, mitä mä oon käynyt oppimisen käyrällä. Mä oon myös ihan kauhean kiinnostunut tällä hetkellä graafisesta suunnittelusta ja toivottavasti se näkyy siellä innostuksena ja kivoina luovina tehtävinä. Ja mä oon myös hyvä kannustamaan ja mä toivon, että se tekee sun oppimisesta mukavampaa ja helpompaa. Ja näillä Canva-taidoilla ja näillä Canva-tiedoilla, mitä sä tuut oppimaan, niin taatusti pääset briljeeraamaan työelämässä tai vapaa-aikanasi. Kiva kun löysit mut ja mä toivon, että me nähdään pian.